hassut lehmät odottelee tuolla. Ja kattelee. Tuossa on toi lava, mistä mä meinaan tehdä sen yhden portin. Katsotaan, jos ylihuomenna saisi sen tehtyä. No niin. Mitä sä sieltä löydät, sieltä lattia? Sitten vielä vähän siivousta. Joo. Mä saan nyt olla säkki. No. Tätä voisi ehkä vielä käyttää. Sitten käydään levittelemässä kuivikkeet. Tää on jo sulanut.
Possujen vesi on seuraava. Hieno viritelmä on ihan. Ei siellä ole mitään vielä. Kovaa kyllä tämä maatalous. Siitä sitten. Tämä se nyt täyteen. Tää haju kyllä. No, ei se ehkä niin hirveeltä. Sitten täytetään kaikkien vesiastiat täyteen ja sitten on hommat tältä päivältä hoidettu. Kiitos, kun olit mukana. Tää on nyt tämmönen aika jännittävää tää farminpito, pientilanpito. Koskaan ei tiedä, mitä tapahtuu. No niin, nyt täällä on järjestys taas kunnossa. Mies on täyttänyt kaikki ämpärit, mikä on tosi hyvä. Kaikki ämpärit on täynnä. Ja nyt mä käyn vielä täyttämässä noin navetan puolella olevat vesisaavit. Pupu on nyt tullut tälle puolelle, täällä ei ole niin kosteita, niin se tykkää olla täällä. Metallinenkin alkaa sulaa. Näitä voi täältä poistaa sitten, kun nämä irtoivat. Ne vaan tuossa reunoilla. Tämä ei mennyt syvään jäähän koskaan tämä. Uskon, että ensi vuonna on parempi tilanne näiden jäitten kanssa, kun nyt on toi vesikioski. Mulla on muitakin suunnitelmia nyt tähän näin ja sitten Possuilla on nyt toi lämmitettävä vesiastia. Tässä ei ole nyt semmoista häränpäivää. Tietysti täytyy koko ajan olla hollilla, että jos rupeaa jäätymään, niin sitten tuo lämmintä vettä. Sitten jos saadaan toi pata, toivottavasti saadaan se nyt sitten. Se on vähän nyt loman takia ollut pysähdyksessä. Niin. Jos saadaan se homma järjestykseen, niin sitten sit voi lisätä kiehuvaa vettä astioihin, niin kyllä ne sitten pysyy sulla. Jes. Minä päätän täältä tähän.
tästä eteenpäin pikkuhiljaa. Moi moi!